ombord på Celebrity Eclipse, ett av Royal Caribbean Cruise Lines fartyg. Det här är det största fartyget som kommer in i Helsingfors hamn. Och här är just nu ganska lugnt. Passagerarna har åkt ut för att se på Helsingfors. Helsingfors har också ökat väldigt mycket i popularitet som kryssningsdestination. Petri Seren, du har nu jobbat på Royal Caribbean Cruise Line i 3 år. Hur har du fått finländarna ombord på fartygen? Kiitos kysymästä. Meillä suomalaisia tänä päivänä menee jo noin 6000 vuositasolla käy Royal Caribbeanin varustamoiden risteilyillä. Ja se on itse asiassa 3-kertainen lukema verrattuna 3 vuoden takaiseen, eli me ollaan myyntiä saatu hyvin kasvatettua kyllä. Vad är det som intresserar finländarna då? Vilka områden? No perinteisesti Karibian risteilyt on ollut suosittuja. Siellä erityisesti Oasis ja Allure on maailman suurimmat laivat ja Suomen Turussa rakennettuja, niin ne kiinnostaa suomalaisia. Sen ohella myös Välimeren risteilyt on joka vuosi suositumpaa lähteä Välimeren risteilylle. Ja se on lyhyempi lentomatka ja edullisempi hinta myös näissä risteilyissä, niin sen takia se ehkä sitten on vetovoimainen. Så har det ekonomiska läge i Finland överlag påverkar resbeteende överhuvudtaget för er del? On ehkä saattanut hidastaa kasvua hieman, mutta kasvua on siitä huolimatta myös tänä vuonna. Ja risteily on Suomessa sen verran uusi asia, että se automaattisesti tulee yhä useampi ja useampi lähtemään risteilylle myös tulevina vuosina. Johtuen siitä, että sen hinnat tulevat alas ja tarjontaa on enemmän ja se oikeastaan ihmiset arvostaa sitä, mitä sillä rahalla sitten lopulta saa. Et risteilyhän kattaa sen majoituksen ja kuljetuksen ohella myös täysihoidon. Et se vaikka saattaa olla ehkä ensiostohintana kohtuullisen korkea, mutta se mitä rahalla sitten saa, niin siihen kuuluu periaatteessa kaikki. Ja se on tämmöinen oikeastaan taloudellisessa tilanteessakin, jos se on vähän epävakaa, niin risteily on semmoinen, että ihmiset arvostaa sitä omaa rahansa, mitä sillä saa. Ja risteily tarjoaa sen rahalle vastinetta. Så om man köper en kryssning i Europa, vad kostar den per dygn? No risteilyn hinta on noin 80-100 euroa per henkilö per yö. Riippuen vähän sitten mikä hyttikategoria valitsee, että otetaanko vähän isomman ja parvekkeellisen hytin vai tilavan, mutta hytin missä ei ole ikkunaa tai parveketta. Niin semmonen ehkä 600-700 edullisemmat viikon risteilyt ja sitten 800-900 on ne vähän sitten kalliimmalla myytävät risteilyt. Ja riippuen myöskin koska lähtee. Jos lähtee heinäkuussa, elokuussa, se on korkeasesongin aikaa. Silloin hinnat ovat korkeammat kuin esimerkiksi toukokuussa ja syys-lokakuussa. I praktiken kan man alltså få en kryssning som kostar 100 euro per natt och sen kommer flyget på den summan. Joo, just se. Että vasta ruotsiksi jotain. Kyllä, no niin. Eli kyllä, risteilyhintaan on vaan se risteilyhinta. Se pitää itse maksaa jonkun verran myöskin, että pääsee lähtösatamaan. Onko se Välimerellä Barcelona vai Rooma vai Venetsia esimerkiksi. Ja totta kai se maksaa ehkä 300 euroa päästä sinne kohteeseen ensin. Ja sen jälkeen se risteily 600-800 euroa siihen päälle. Me puhutaan noin 1000 euron paketista sitten vähän päälle, 1100-1200. Ja siinä on se kokonaiskustannus sitä risteilyyn matkasta sitten yhdelle henkilölle. Ja sitten on meidän vaihtoehtoja myös lyhyemmän matkan päästä lähtevät risteilyt. Voi lähteä risteilemään esimerkiksi Oslosta tai Kööpenhaminasta tai Tukholmasta. Ja silloin se kustannus sinne lähtösatamaan päästäkseen ei ole suuren suuri. Om du själv åker på kryssning, ja, du har varit på 60 kryssningar hittills. Vad nu är din absoluta favorit? No missä toistaiseksi olen ollut, niin se Chilen vuonot on varmaan se paras vaihtoehto. Hur skiljer sig det här fartyget, kryssningsfartyget från Royal Caribbean Cruise Lines andra fartyg? No, Celebrity Cruises on meidän varustamokonsernin premium-tuote. Hieman vielä laadukkaampi kuin esimerkiksi Royal Caribbean. Ja täällä panostaa vielä enemmän palvelun tasoon, täällä on enemmän henkilökuntaa suhteessa asiakkaisiin. Ruoka on monipuolisempi valikoima ehkä vielä.
Ja viihde on sitten ehkä aikuisempaan makuun suunnattua. Että täällä on risteilyt sopivat tämmöisille elämäntapannautiskelijoille ja modernia luksusta hakeville. Nämä oikeastaan palvelutasoltaansa ja puitteiltaansa niin parasta, mitä suuret laivat voivat tarjota. Jos haluaa vielä ultraluksusta, niin silloin pitää hakea sitten pieniä laivoja, tämmöisiä kansainvälisiä risteilylaivoja. Mutta tämmöisissä laivoissa täällä on upeat teatterit, musikaaliesityksiä illalla, 10-12 erilaista ravintolaa, voi syödä 5-6 ruokalajin illallisia esimerkiksi. Ja voi sivistää itseään. Täällä on tämmöisiä asiantuntijaluentoja, kertoo kohteesta, missä laiva risteilee esimerkiksi. Royal Caribbean laivat on vielä suurempia ja se on suunniteltu ihan kaikille. Siellä on elämyksiä, vauhtia, menoa ja meininkiä. Tää on ehkä enemmän hillitympi ja tyylikkäämpi. Ja asiakkaiden keski-ikä on hieman korkeampi täällä Celebritellä, mitä se on Royal Caribbeanilla. Men hit kan man också komma med barn. Joo. Nimenomaan suosittu häämatkakohde. Täällä tullaan hemmottelemaan itseänsä ja toisiansa ja nauttimaan niistä kylpylähoidosta esimerkiksi ja rentoutumisesta ja kahdestaan olosta. Ilmainen hyttipalvelu ympäri vuorokauden. Otatte vähän isomman hytin, niin siellä sitten kelpaa vaikka olla poistumatta hytistä koko matkana, ja jos haluaa. Että parvekkeella katsellaan auringonlaskua ja samppailasi kädessä ja se on ihan mukavaa. Kiitos Petri.